Tervetuloa Kukkokimaran pariin. Joo, tänään ei maistella Primea eikä korjata mitään Fordi-osia. Maistetaan kuitenkin jotain. Siitä. Sadonkorjuu, perunalastu ja inkiväärivalko, sipuli ja chili. Mitä vittua oikeesti? Siis inkivääri, valkosipuli ja chili. Ei helvetti. Tää on niinku... Tää on hämmentävä. Katsotaan mitä täällä sisältöä. Miksi kirnupiima on korostettu? Kato. Kirnupiimäjauhe. Niin et se ei oo edes kirnupiimä, vaan se on kirnupiimäjauhe. No joo. Maistetaan. Tää on varmaan tosi hyvä. Ai perus. Tekstuuri on niin kuin ne perunalastulla pitääkin olla. Nämä on itse asiassa hyviä. Ne on helvetin hyviä. Tää on ihan niinku... Tulee mieleen joku perus taffelin... Vai mikä vittu. Tää oli Estrella. Joku perus sipsi. En tiedä. Miksi tää fokustaa tuohon kukkaan? No. Hyvä oli. Kiitos.